Moikka, mun nimi on Milla ja tossa mun hevonen Himpula. Ja te varmaan muistatte, että tai jotkut tietää, että eilen tuli sellainen lyhyt elokuva kuin Valo ja Lootus, niin mä oon siinä siinä osa kakkosessakin päähenkilönä, tai Himpulakin on. Et ei meidän nimellä oikeastaan mikään Valo ja Lootus. Mut sen kakkososa tulee viikonloppuna, eli maanantaina tai tiistaina joku päivä, ei vielä tiedetä, koska kaikilla on tosi paljon kirjoittajia. Mutta tässä tuli mun kisavideo, että täällä mä hypään kisailen. Ja mä teen tämmösiä videoita ehkä joka viikko, mutta tässä ei sitten näy, onko tää ykkösiä vai kakkosia. Mut joo, nyt me voidaan aloittaa noin esteet, mutta joo. Siis tää on niinku kisa, että meidän pitää kuuluttaa, että me ei voida mitään alkaa hyppäämään ennen kuin meidät kuulutetaan. Kuulutetaan nyt. Seuraavana radan voisi hypätä Milla Ruskeakoski hevosellaan Valon ja Lootuksen päähenkilö Himpula. Joo, nyt meillä laitettiin näitä esteitä, niin mä nyt alan hyppäämään. Ja Pompula ja siis Himpula oikeesti tietää joka esteen. Oikeest! Kiitos Milla. Ei. Joo, tänään tää meni ihan huonosti, koska Pompula vähän pelkää noita tämmösiä esteitä, koska se ei oo tottunut niihin. Ja se oli tässä pienestä piinäklystistä, mut joo. Ja pääsin kun mä olin niin kiltti, niin mä kysyin, niin tässä mä jotkut saat kuulla, niin mä pääsen uusintaan, mut jos mä sen nyt häviän, niin mä en pääse palkintosijoille. Ellei mä sitten keksii vielä jotakin, että mä pääsisin palkintosijoille. Edes kakkoseksi tai ykköseksi tai kolmoseksi, mut joo. Nyt näitä esteitä laitetaan mulle. Semmoinen ihminen laittaa, että se on oikea ihminen. Mutta tällä kertaa mulla laitetaan vähän isommat välit, kun se voi johtua myös niistä väleistä, että se ei toiminut. Tällä kertaa meidän laitetaan vain yhdet. Joo. Ja seuraavana vuorossa tulee taas Eli Ruskeakoski hevosellaan Freinaari. Yes! Pääsin. Mä voitin kisan. Nyt tuli semmonen virhepiste. Ihmisellä, jolle tuli vähiten virhepisteitä, niin pakotti, niin ei olisi voittanut, jos hän ei olisi tullut uusintaan. Ja voittaja on... Please minä. Mä en oo ikinä ennen voittanut. Ja se on... Tää?
Joo, sori taas. Mutta mä siis voitin. Ja mä veikkaan, että jotkut teistä haluaa nähdä mun tämmösen ihanan Oscar-palkinnon. Mutta onko se Oscar-palkinko on vähän erilainen kuin mut kun lopetan nyt oikeesti, mä kuvaan videota. Joo, mä isken hän kiusaan. Elikkä mun... Mikä Karsi? Aspi hiljaa, nyt kuvaa videota. En minä ymmärrä, mistä puhut. YouTubeen videota. Ai videota. Joo, sori. Moikka!